Kamera. Käy. Kamera käy. Mä mietin Olkaa hyvä. Ääniä messiin siihen. Joo. Uudelleen. Noniin. Käykö vielä? Käy. Vielä käy. Tuli kuorosta. Vähän tuli kaivolla. Vieläkö? Joo. Maha. Essi hoitaa. Joo. Noniin. Noniin. Mikä koreografia? Ihan hyvä. Thanks. Käysi. Ois tästä näin niinku... Siellä on johonkin vielä. Onks tää hyvä? On ihan jees. Hyvä. Vähän pieni liike taaksepäin. Onks valmis? Joo. Onks kamera valmis? Joo. Kuvaa koko ajan. Kävele silleen niinku no-lookina. Noniin. No-look. Silleen tää keskitys siihen niinku, et sä kävele siinä. Otetaan se varmuusetäisyys vielä. Älä tuu tota lähellä. Onks valmis? Joo. Nyt tulee tää. Nyt näyttys.